No meillä oli parin viimeisen vuoden sisällä muutamia tämmöisiä rakenteiden sisäisissä käyttämisiä putkistossa vuotoja, jotka aiheuttivat melko mittavia vesivahinkoja ja sitä kautta kalliita korjauksia. Ja me käynnistettiin putkiremonttisuunnittelu sitten vuosi sitten ja loppuvuodesta 2014 valmistui suunnitelma ja urakkatarjouskilpailu käytiin tammikuussa. Kilpailun voitti LVI automaatio- ja korjauspalvelu, joka on suoriutunut työstään hyvin. Se voidaan nyt sanoa, kun nelirappusen talon kolme rappua on jo valmistunut ja neljässä rapussa työt on parhaillaan käynnissä ja valmistunut kesäkuun loppuun mennessä. Tuolla paikan päällä asukkaat asuvat koko ajan? Kyllä, tämä tehdään niin sanotusti asuttuna, eli asukkaat ei tarvitse muuttaa pois. Käyttövesiputkistot uusitaan kylpyhuoneissa ja keittiöissä ja suojataan varsinaiset asuinhuonetilat remontin alta pois. Onko tullut ongelmia tuon suojauksen suhteen, että esimerkiksi petin vaatteet ovat olleet pölyssä? No ei ole semmoisia saatu, että näistä asioista on hyvin paljon keskusteltu urakoitsijan kanssa ja tietysti urakkaohjelmat ja työselitykset laaditaan myös niin, että siellä näihin asioihin puututaan. Ja urakoitsija on noudattanut näitä sopimuksia hyvin, ei ole tullut asukkaita valituksia, että varsinaisesti asuinhuoneissa tai makuuhuoneissa olisi tämmöisiä. Suojaukset on toiminut hyvin. Meillä on jo 90-luvun alusta alkaen tehty näitä saneerauksia ja hyvinkin laajia saneerauksia on tehty asuttuna. Ja pitkä kokemus on siitä, että nimenomaan pikkuhiljaa nämä urakoitsijat alkaa muuttumaan tämmöisistä uudisrakenteista saneeraajiksi, jotka ymmärtävät sen, että jos asukkaiden kanssa remonttia tehdään, niin asukkaat ja asuminen pitää ottaa erityisesti huomioon. Ja tässä urakassa tämä putkiurakoitsija on kyllä tämän hyvin ottanut huomioon. Kupariputket valittiin saneerauksessa siksi, että me on saatu hyvin monilta käyttäjiltä, jotka on aiemmin näitä remonttia tehneet jo 10 vuosia sitten. Ja myös suunnittelija meillä ja moni muu suunnittelija on suositellut sitä, että käytetään tämmöistä perinteistä kupariputkea käyttövesin saneerauksessa. Kun remontti valmistuu, niin miten pitkäksi aikaa putket ovat sitten kunnossa? No, kyllä näillä kupariputkillakin laskennallinen elinkaari on varmaan se 40-50 vuotta ja toivotaan, että ne 100 vuotta ainakin.